Se on maali, se on maali, se on maali. Mikä se on? Se on maali, se on maali, siis maali. Mikä se on? Se on maali, se on maali, se on maali. Mikä se on? Se on maali, se on maali, siis maali. Mikä se on? Jarkko Emmanen johtaa peliä, peli on tällä hetkellä hiviltävä katseltava. Tapahtuu ja sattuu koko ajan. Voi voi. Se on...